Missä patsaassa sinun nimesi tulee olemaan? Hautapatsaassasi korkeintaan! Tee teille ikuisen patsaan. Tee siirtos. Ei! Vie pimeyden äärimmälle ja hajota koko asunnon! Ja rikojen polven kaikki! Äiti, onko isi rakas? Sä olet itsekäs, sydämetön, impotentti juoppa! Hyväksy se! Sanon Aadalle, että tehdas voi hyvin. Ei se tiedä, että se hajoaa käsiin. Rikoseksi hyvä hailu. Hyvä ilta. Patrik, tule tänne.